päivän yle paremman puutteessa. Ei sitten osunut helppo aihe tällekään päivällä. Tiede ykkösen tänään Areenassa julkaistu jakso käsittelee inseleitä ja mä oletin etu, että okei, nyt Yle puhuu inseleistä, eli siis sen nuorista miehistä, jotka vihaavat naisia. Ja mä ajattelin, että tästä tulee jotain kamala. Olin väärässä. Juttu itse asiassa oli aika hyvä, mutta se kyllä herätti miettimään sitä, mitä siinä ei käsitelty ja miten Yle ei käsittele Insel-ilmiötä. Ensinnäkin mainittakoon, että tässä oli siis kaksi päähaastateltavaa. Emilia Lounela Helsingin yliopistosta. Hänellä oli tällainen akateeminen taustatutkimuskulma tässä aiheessa. Eli äh, sanotaan näin, että mä hiukan rivien välistä luin, että hänen kulmansa on tähän, että... Vähän samanlainen niin kuin Päivi Räsänen sanoi, että laittomat rikokset on ongelma. Niin on vähän sitä mieltä, että pitäisi entistä enemmän korostaa, että rikollisuus on rikollista. Et se oli vähän sellainen niin kuin, syyllistävä asenne. Eihän, eihän mitenkään julmasti puhunut. Hän oli ihan hyviä taustia, mutta se mielikuva ei tollainen. Sitten meillä oli lehtori Jukka Oksanen metropolia ammattikorkeakoulusta. Hän oli oikein piristävä vieras. Hän nimenomaan katsoi, että mitä meidän pitää tehdä auttaakseen esimerkiksi justiinsa nuoria miehiä tässä kohtaa, jotka kokevat pudonneensa yhteiskunnasta. Tällaisia hyvin pragmaattisia, helppoja, kansantajuisia, yksinkertaisia lähestymistapoja, mitä hänellä tähän oli. Täytyy sanoa, että sitä oli mukava kuunnella. Hän oli nimenomaan sen uskosta puhuva, että kannattaa uskoa, että tämä asia voidaan korjata. Jos me kovasti tehdään työtä, niin se sitten maalisti sen tarkoittaa – niin uskonnollista uskoa, että niin uskoo siihen, että tämä on, tämä on korjattavissa oleva ongelma – sitten tuli tämä keskustelu. Siinä referoitiin hyvin ohimennen ää, tästä tilastosta, josta on puhuttu moneen kertaan. Eli on sanottu, että naiset ja miehet, pojat ja tytöt eriytyy poliittisesti huomattavasti. Jo tästähän on ollut vaikka kuinka paljon kalabaliikkiä. Jotkut väittävät, että tämä koko tutkimus itsessään ei ole kovin hyödyllinen, eikä sitä voi tällaista tehdä. Jotkut muistuttaa siitä tuloksista, että itse asiassa se on naiset ja tytöt, jotka ovat eriytyneet, ja miehet ovat pyhneet suunnilleen sillä paikalla, missä aiemminkin ovat olleet. No, Mene ja tiedät, tähän viitattiin ohimennen, mutta jos meillä on se tilanne, niin kuin tässä ilmiössä selkeästikin on, että miehet ja naiset eivät kohtaa, ei ole kohtaamisia yhteiskunnassa yhtä lailla, ja tulee tällaisia railoja, jotka nyt sitten tietenkin pahimmillaan johtaa äärimmäisiin hirveyksiin. Niin kuin niin sen takaa tiedetään, se on johtanut väkivaltarikoksia. Niitähän ei voi missään tilanteessa tietenkään hyväksyä. Ne on täysin tuomittavia. Mutta se oletus, että se kaikki on miehistä kiinni. Eli kaikki muutos, mitä pitää tehdä, niin pitää auttaa mieheisiä. No hyvä juttu. Kyllä ihmisiä, jotka on hukassa. Mutta mä heitän tähän nyt tällaisen ajatuksen. Me ollaan myös luettu muun muassa Yllältä moneen kertaan, että tytöillä, naisilla on taas monia mielenterveellisiä ongelmia, jotka ovat lisääntyneet huomattavasti. Eli tässä on ihan selkeästikin molemmilla puolilla ollut ongelmia yhteiskunnassa. On tullut uusia ongelmia länsimaissa yhteiskunnassa. Jonkinlaista niistä osuu tyttöihin, jotkut niistä osuu taas poikiin, mutta – se ajatus, että yksi voisi johtaa toiseen tai näe, että nämä voisi jotenkin liittyä toisiinsa, tuntuu olevan mahdotonta käsittää. Tai ajatus siitä, että jos vaikkapa Esimerkiksi miehet ja naiset eivät kohtaa, niin voisiko siinä olla jotain syytä miehissä ja jotain syytä naisissa? Ei niin, että syytä sillä lailla, että olisivat tehneet mitään väärin, vaan se, että selitys löytyykin molemmilta puolilta. Mutta tässä selkeästikin etenkin jakson loppupuolta kohdit tanssittiin hyvin varovaisesti että muistettiin, että kyllä kyllä auttaa pitää, mutta muistetaan nyt kuitenkin se, että tässä on vain yksi syyllinen. Ja se ei ole ihan parasta mahdollista. Tämä on hyvä, tämä on ehdottomasti kuuntelemisen arvoinen jakso. Ja tässä, on, tässä on paljon asiaa. molemmat haastateltavat oli, oli erinomaisia, oli huomattavasti tietoa. Mutta tässä suuremmassa keskustelussa, tämä sama, minkä mä oon sanonut, ties kuinka monesta asiasta ylellä, ei pitäisi olla ujo käsittelemään ongelman ikävämpiä puolia ja seurata, mitkä ne mallit syy-seuraussuhteet on, mistä ongelmat johtuu, eikä vaan aina päättää, että no tuo taho ei nyt ainakaan voi olla syyllinen tai tuo taho nyt on automaattisesti syyllinen. Tällaista avoimuutta tällä kertaa toivotaan ja jatketaan sitten taas tästä. hei.